Termos, mä oon Joni. Moikku, Johanna. Ja Farming Simulaattori aloitetaan pelailemaan. Ja vähän ollaan jo harjoiteltu, ettei tää nyt ihan mene säheltämiseksi. Tälleen. Ja modeja ollaan otettu jonkun verran. Onko se sit helpottaakseen vai vaikeuttaakseen tätä peliä, mutta saa vähän tehtyä enemmän näitä kaikki juttuja täällä. Ja autoloadiin noihin kärryihin, ettei tarvitse ihan kaikkia lastat ja muuta, mutta... No me lastataan kyllä kaikki oikeastaan. No siemenet ja nuo otetaan suoraan kärryyn. Niin. Mutta tuo oli hyvä ottaa ainakin, mitä me ollaan edellisissä peleissä otettu, niin se tykätään tosi paljon siitä. Se on helppoa rahaa pienellä vaivalla. Onko se huijaamista, en tiedä, mutta tää Fruit Greenhouse. Se on hyvä. Itse oon tykännyt. Siis vaihtelua siihen ja nyt jonkun verran pelattu tätä 100 tuntia vai mitä tuo näytti äsken, niin ennen kuin aloitettiin kuvaus, niin nyt ollaan vähän enemmän kiinnitty tuohon metsähoitoon tai puun kaatoon, että meitä ei oikeastaan kauheasti enää naposteltua peltojen viljelyä ja muut, enemmänkin metsätalous. Käy vähän tylsäksi se peltojen raivaus. Kyllä. Siinä joutuu vähän enemmän tekemään koko aika, kun kaataa puita ja lastaa niitä ja vie niitä sahalle. Ja pelloissa se, kun joutuu odottaa sit vaan koko aika sitä, että se kasvaa. Se tekas siinä meidän pelissä, niin sitten me koitettiin keksiä tekemistä, että mitä me tehdään sinä aikaan, kun pellot kasvaa. Niin, ja sitten tulee talvi, niin sitten ei ole niitä tehtäviäkään sillä ihan. Eli tän näköisellä Jantterilla Volvo-mies. Joo. Ja vahvistetaan tuolta ja... Tuttu paikka. Täältä ollaan lähdetty liikenteeseen ja tästä me siinä edellisessä pelissä laitettiin saha tohon. Ja ruvettiin tästä kaatamaan, mutta nyt me ajateltiin katsoa joku uusi paikka. Meillähän oli tuolla, mistä en taas juoksikaan tosta näppäimästä, niin meillähän oli täällä jossain Joo, mökki oli siellä. Edellisessä tallennuksessa, niin se oli niinku tässä ton rapako laitamilla, eli näiltä paikkeilta mä se laitoin. Tässä se oli jo. Aika lailla tässä kohta. No, sillä lailla, että näkyy vähän tän näillä paikkeilla. Taisi olla. Niin oli. Mut nyt lähdetään kattoo karttaa, mistä sit ostettaisiin maata. Saatiinko me se tuolta vai tuoltakin me saatiin ostettua, mut mietittiin tätä. Koska tästä tulisi... Mitä siinä on tällä hetkellä? Siinä pellolla? Maaperä mutta sehän näkyy täältä sitten, kun ostaa ton maan. Niin, eikö se tullut tässä? En mä tiedä. Ei löydy tietoa. Siellä on... Sieltä mun mielestä. Mitä siellä on? Mutta onko siinä niinku mitään, koska sanot tietoja ei löydy? Durraa, satotyyppi. Eli tää on tyhjä, tää pelto. Ilmeisesti. No käydään siellä. Sitten sen näkee. Tonne. Käy paikassa. Tässä olisi vähän puita, sitten tässä olisi kuitenkin Jaha, hän tuli siihen. Tyhjä. Okei. Eli tää olisi periaatteessa hyvä. Tähän saisi sit ihan mitä vaan, niin ei tarvitse miettiä niitä koneita. Voi sepä. Kat häntä. Hän tätä taas pelaa. Mutta tässä pitää sitten ensimmäisen, jos tähän, niin mä ajattelin siis, että kun tässä nyt kasvaa jotain rikkaruohoa,
Mutta siis meinasin, että kun tästä pitää sitten ensimmäisen, ennen kuin me saadaan tähän kämppä, niin siis näille paikoille jonnekin, mutta tässä pitää siis puut kaataa ja muut, kun tähän ei saa sit, koska tässä tontin mukana tulee tuo majakka, mitä ei saa purkaa, eikä siis puretakaan, koska hieno. Mutta no tässä on aika aakeet laakeet tässä. Joo. Mutta siis tää, niin en haluaisi tähän ihan viereen siis. Eikä tähän saakkaan, kun tää ei kuulu siihen tonttiin. Ei, mutta se, että en mä tarkoita nyt, että siis me saatais nyt vaikka se ehkä tähän, mutta onko se kiva sitten, että sä oot niinku ihan tossa, että vähän niinku ton enemmänkin vaikka ton autotielle päin, vaikka se onkin aika liki, tai sitten jos tänne päin. Mutta sen näkee sitten, kun pystyy muokkaamaan niitä, niin en mä tiedä, onko tää, että tarvitsisi mennä sitten ehkä pitemmällä tänne, koska tääkin on meidän maata, niin se voisi tuupata tähän niin itse asiassa. Tästä ei tarvitsisi tehdä mitään. Mutta kuuluuko tää siihen? Kuuluu. Siis sepä se siinä olikin, kun muistin, että tää kuuluu. Sehän kuuluu tän nurkkaa saakka, eli mehän voitaisiin laittaa se periaatteessa niinku kaataa noita tosta pois ja laittaa tohon jossain, sit kun on hiekkarantaa rahaa ja muuta, niin tuossa menisi tiekin. Niin menis. Niin laittaisi tähän. On tässä aika kaukan tiestä. Tää voisi olla aika kiva paikka, koska tuolta kun me otetaan tuo ja maa, niin tämä, niin se kuuluu tuohon tiehen saakka. Joo, näköjään. Eli me otetaan tää. Otetaan tää. Tää on vähän riski, kun tuossa peltoa, koska meillä oli viimeksi pelkkää peltoplantaasia, tai metsäpalantaasia, mutta. Niin, mennään tällä. 1 000 000 rahaa ei enää. No. Sitten me pitää seuraavaksi ostaa työkoneet. Ja metsäkoneet nyt ainakin, ja niissä me ei lipsuta eikä luisuta, me ei lähdet niin huonoilla lainka-liikenteeseen. Mutta ei otet nyt vielä, me otettiin siihen meidän johonkin seiviin, niin kaikki tuunaukset, mutta täällä on näitä meidän modeja, mitä me ollaan otettu, että on hienompia ja parempia laitteita, mitä olisiko muuten siinä, ei olisiko nämä 4. Niin Ponsen jutut, niin mä haluan ajaa tällä. Se on mun hommani ollut aina. Ja siihen mä en ole mitään muuta kuin enemmän hevosvoimia. No sitä ei tarvittaisi periaatteessa tässäkään nyt niitä hevosvoimia. Ei mäkään ottanut viimeksi. Mut siis mä otin sen takia, koska mä kuljetin niitä puita ja meillä oli sitä ylämäkeä ihan perhanasti siinä. Niin sen takia mä otin niinku lisähevosvoimat, koska totesin, että mä kävin lisäämässä ne siihen sitten, koska se ei jaksanut niissä ylämäissä mennä, niinku, muistat sillä telaketju vehkeellä, kun sehän ei kiivennyt sitä mäkeä edes ylös, niin mä ajattelin, että en mä päässyt mihinkään siellä. Mut nyt kun me ei tarvitse, ja sit me otettiin nämä renkaat, mutta mä en tiedä tarvitaanko niitäkään nyt. Niin. Koska nyt meillä ei ole semmoista maastoa, että näähän saa periaatteessa lisättyä jälkikäteen. Koska me ei nyt mennä periaatteessa missään, jos me lähdetään niin me säästetään siinä 4 tonnia. Plus sit se, että kun me maalattiin nuo vielä mustaksi, niin no mut, niin. En mä ot näitä edes näitä. Koska sit kun meillä on rahaa enemmän, niin
Mutta 4 tonnia tulee joka tapauksessa. Mikä tää on? Näköjään. Tuleeko se jokaiseen renkaaseen vissiin? Tulee. No sitten. Paitsi Nokia-tyräseihin. No Nokiat ihan hyvätkin. Niin. Sitten jos vähänkään vaihtaa, niin sit tulee. Eli mä menen vakio Nokioille. Ton mä haluun. Koska se oli sen piikin väri. Se. Ja sit meillä oli ne meidän omat hienot. Tää ei oo vesikärry. Mikäs tää oli? Tää oli rahakone. Ei ollutkaan. Kone, raha. Sampo. Mikä se mun sit mahtoi olla? Se oli sama, koska mä en muistanut, miksi laitettiin silloin. Se piti olla joku musta. Se oli musta surma, musta kone, joku tämmönen. Se oli, kun sä vedit se kokonaan mustaksi ja halusit se semmoiseksi. Joo, ja mä vedän se sit Niin. tälläkin kertaa sit jossain kohtaa. Mutta Kun tää on niinku se, millä me tehdään rahaa, kun tällä viedään ne sinne sahalle. Niin sen takia mä keksin tää, että rahasampo. Ja vain taakse ja väri on musta. Ja ok. Noin. Ja tämä ostetaan. Ja kyllä. Kyllä. Ja sitten Johanna vuoro ottaa oma kone. yes. Mulla oli sit tietysti tää kaikista kallein, koska tää on paras. Sä et osannut ajaa mun. Mä en osannut jo. Kokeiltiin halvempaa, mutta siitä ei tullut yhtään mitään. Ja protectionit kaikki laitan, koska puit kaatuu mun päälle. Niin otan niitä. Nyt muuta sitten ei varmaan. Ei. Tosta. Oh. Tää oli joku musta. Mikä hitto tää oli? 4G. Oikein kone. Musta kone. Musta. Ei se kyllä kone ollut. Se oli joku oikein musta. En muista. Pistänyt musta kone. Mä saan muokattua sen. Niin saaskus. Eikä tää nyt vielä ole musta, mutta Ei oo. joskus tää on. Eli se on siinä. Sitten kun sulla on ohjain siinä, nyt meillä on jonkun verran vielä saldoa, hyvin vähän. Enää, noihin koneisiin meni kaikki. Mutta katos kartasta nyt ensimmäisenä, saadaanko me siihen johonkin vai ostatko sä suoraan sen, koska se me tarvitaan se, että saadaan rahaa, niin tuohon johonkin tiereunaan tai pellonreunaan junaradan viereen, mutta johonkin se, kun se ei ollut kallis se, niin koitetaan se maisemoida johonkin sinne, just sinne reunaan tai ei talon lähelle, vaan jonnekin, niin se kasvihuone. Täältä ja sitten se on niinku tehtaat. Joo. Tai oli siis modi. Tästä oli fasti-versio, mikä me laitettiin vahingossa ensin.
Ja sehän oli siis... Haluttiin kokeilla siis siinä yhdessä seivissä, se tuli ihan niin... Me tienattiin sille niin paljon rahaa, että se oli ihan siis, se tuntui niin huijaukselta. Siis me aloitettiin se normiversio. Ja siinäkin tulee tosi nopeasti. Menikö mä ohjaan? Et. Se on aika siellä. Hei, kun se on kasvihuone, se ei se ole tehtaissa. Niin just kun oli erikseen. Eikö se ollut? Taitaa olla. Joo. Siinä. Kun siis näitä on normaaleitakin kasvihuoneita, mutta siinä modissa saa kasvatettua tätä hernettä, mistä saa paljon rahaa. Ja tää Fasti on niinku sama hintainen kuin tää hidas, mutta tää ei oo siis niin hidas, mutta siis hidasta lukee. Mut joo. Niin sen mä ajattelin, siis se ei ole meidän maat, mutta siinä yläreunaa jonnekin sinne. Mutta oot se aika liki peltoa sit taas sillä ja sitten oot lähemmäs nyt nähdään se, että jos me otetaan se toinen siihen. Eli me käännettäisiin se sit niin. Kun siinä oli, me edellinen laitettiin vähän liian liki sit taas. Mutta tää toinen nurkka ei esimerkiksi mene mihinkään, niin mä tein leittäisikö se peltopäin. Mutta mä mietin vaan sitä, että sitten kun me... ei, vaan siis mahdollisimman kauas pellosta, kun me viljellään sitä. Niin me ei ole, niin kuin, onko se enemmänkin tuolla junaradalla ihan siellä, mutta se, että se reuna, että kun tuolla, että se... Mutta sillä että saa vielä veden vietyä, mutta vai meneekö sinne toiseen reunaan? Tässä olisi aika hyvä kulma, vai meneekö sitten, kun täällä ei taitaa olla tila. Eikä mä halua sitä oikein ton veden lähelle. Toisaalta se olisi veden lähellä sika hyvä, kun siihen saisi nopeasti veden, mutta... No, siis me ollaan silti veden lähellä. Niin ollaan. Siis tää. Mennessä vähän lähemmäs, niin nähdään siinä sitten vielä, että... Koska tuolta, kun me tullaan kärrykas, me päästään tuolta junaradan kautta kiertämään vielä sit isommallakin kärryllä ja voidaan tosta ajaa vaikka läpi, niin olisiko se siinä aika lailla hyvä? Vai ottaisiko sitten vielä enemmän ton junaradalle päin, se... Siis mä mietin, että siinä kun meillä oli siinä edellisessä seivissä niin niin saadaan 2 maisemoitua tohon, niin riittääkö tuo tila sitten, ettei traktori, kun sä käännät tuolta? Niin totta. Sitä mä ajattelen vaan, että mahdollisimman niinku... Täällä ei... Niin ei ihan sinne, mutta siis, että siihen, jos sä laittaa siihen ihan melkein junaradan reunaa, ja sitten kun siihen vasemmassa oikeassa reunassa ei ole mitään enää, koska vasempaan reunaa tulee se kärry, niin siinä olisi aika hyvä. Siihen? Niin. Ja nyt meidän pitää sitten miettiä, että meidän ei varmaan voi ostaa sitä autoa, vaan meidän pitää ostaa traktori, koska... Niin pitää. Koska meillä oli siinä se lava-auto, se ostetaan joskus myöhemmin, sitten kun tavaraa ruvetaan viemään, mutta nyt kun meillä on peltoa, niin meidän pitää ostaa traktori ja varmaan sieltä se Valtra, ei, mikä meillä oli aina, mutta siinä keskikokoiset traktorit, niin se 50, se jompikumpi niistä, ne, koska niissä oli tehoa ihan hyvin ja ne oli suht kohta edullisia verrattuna noihin Valtroihin. Niin kuin ihan alkuus, koska nyt ei voi pröystää rahoilla. Mutta jos sä katsot pieniä, tässä on 225, jos sä menet pikkuraktoreihin ja otat sieltä jonkun... Hei. Otat jonkun niin nää kato menee... Niin jo. Siinä on 100 hommaa. Esimerkiksi, mikä se modi oli, vaikka se nyt oli se... Tässäkin on vasta 46. Niin siinä oli niinku mun mielestä se... Me otettiin se johonkin meidän harkkapeleihin. Mikäs se Valtra oli? Se 50. No tää ei tähänkään saa kuin 145 hommaa. Eli siis se, että kun siinä on 225, niin tää on aika niinku maksimi. Että tähän koittaa vähän... Nää on samoja. Okei. Mutta ehkä sitten tää valkoinen, kun me tykätään valkoisesta väristä enemmänkin. Ja sit siihen otat sen... Vähän vitusta, anteeksi. Tulee hintaa lisää. Tulee, mutta sit taas se moottori, muuta se teho kyykkää, niin... Mutta se, että nyt on 83 tonnia, niin saadaanko me 83 tonnilla, okei. Ei. Eli ot vaan se normin ensin. Katsotaan, mitä me saadaan siihen. Me varmaan tarvii ottaa siis lainaa. Ei miljoona riittänyt, koska me tarvii tähän ottaa se kauha. Tarvitaanko me sitä etukauhaa? Ei tähän saa.
Mikä tää on? Mitä on tää? Mikä? No niin, se oli se joo. Tän saa lisäpainoa. Mitäs se ei oo sitä Niitähän ei saa edes tai sitä, mutta me ei toisaalta sitä tarvitakaan. Ei tarvitakaan vielä aina. Koska etupaino kannattaa ottaa, ettei se... Laitaks mä täydet? Lait täydet suoraan, siis se... Ja niillä mennään. Ja se on sit vaan... Kirjoitat siihen raktori. Meneekö se suoraan vai pitääkö... Loppuuko kesken? Yksi kirjain. Se on huutomerkki. Se on traktori. Joo. Sitten siihen kärry. Joo, varmaan se... Oliko täällä se joku... Meillä olisi joku modi. Oliko se joku... Se oli se yksi se. Tää? Joo. Tää on ollut ihan hyvä kärry. Ja tää laajennus 0 EG, niin tähän mahtuu jo vähän tavaraakin. Joo. Ja tää on se 14, mitä meillä oli ihan siinä normaalissakin siinä autokärry. Se 14, mitä me vietiin siltä. No mikä tää on? Siinä muuttuu ne värit vaan siinä ton... Kai mennään pois, otetaan. Otetaan, joo, ei mitään. Ei... Mikä? En tiedä mikä hän on. Perävaunu kiinni. Niin siis tässä saa, sit kun tän sais siis, jos sä laitat kyllä, niin ei vaihdu edes perävaunu kiinni, mutta siis mun mielestä tää oli semmoinen kärry, että ei kun siinä tulee tonne, että sä saat vetää vielä peräkärryä perässä. Mutta ei tarvitse. Eikä tarvitse sitä suojaa. Ja se on peräkärry. Joo. Noin. Mut sitten me tarvitaan vielä se vesitankki. Joo. Eli missäs ne sitten oli täällä jossain. Tossa. Otetaanko me nyt sitten... Otetaan ne halvat nyt ensi alkuun. Viimeksi me vaihdettiin sit siinä jossain kohtaa. Eli tää. Kyllä, ja me ei nyt se voi olla valkoisena vielä. Vaan kuka väärä. Tää on vesikärry. Joo. Ja se voi laittaa siniseksi. Mutta ei voidakaan ottaa tätä. Miksei? Koska me ei saa... Me ei saa vedettyä tätä raktorilla. Kato, nyt oli tää ongelma, näin päin. Sitten täällä on joku tämmönen, 15 on. Onko se on niinku ihan sikakallis? Onko halvempaa? On siellä se 2 tonnin se raktorikärry, mikä se on se ylempänä. Siinä ja sivulle. Sehän meillä oli siinä yhdessä. Niin. Tää on tää 2000 litrainen, mutta tää joutuu sit vaan käymään pirun monta kertaa, mutta tähän niinku, nää saa ilmaiseksi. Niillä mennään. Niitä pystyy sit podaamaan, me todennäköisesti jos se auto jossain kohtaa ja sitä tätä ja mutta siis se, että paitsi se Kalli kyllä sai sitten, no otetaan tää, koska ei meillä ole. Meillä ei ole varaa. Me on pakko vaihtaa jommakumman väriä, jos mä ostan näitä 2. Mutta me nähdään rekisterikilpailu. Tässä ei ole rekisterikilpailu. Aivan, totta. Tää on niin. Vaihda pääväri. Sitten
Mihinköhän tää päri niinku tulee? Tohon. Ei. Mikä se oli? Lait sen, mikä siinä olikin. Musta. Mut siis, onks tää sit, mikä tää? Eikö se ole joku tuo peräväri? No näin, toi maksaa jotain. No 250. Mikä oli halvin? Punainen väri ei maksa mitään. Okei. No tää on nyt lietakärry. Selvä. Tai se myrkkykärry. Koska tää saa punaiset vanteet. Ja sit koitetaan etsiä toinen samanlainen. Oliko se siellä? Ostiks mä se jo? Osti. Okei. Mut siis... Sen vaihdat... Eikö täällä ole mitään sinistä, mikä on ilmanen? Onko se sit noin ylhäällä? Eli otetaanko siihen sit vaan hopeiset, eli ota sieltä. No, se ei maksa mitään. Eli sit se on vaan... Tää oli ilmanen. Ei ollut. Tää oli ilmanen. Noin. No nyt tästä me erotetaan punaiset vanteet, niin se on se... Mut hei, älä osta vielä. Mies kattoo takaisin vielä. Tällä ei saa vietyykö vettä. Mutta saihan tälläkin vietyä. Eikö? Ja tässä ei ole myrkkiä. Kyllähän me tälläkin vietiin myrkkyä. Ei meillä ollut se, kun meillä oli se modi. Me etsin alas sinne, me alhaalla kattoo se. Tää. Okei. Mut kokeile tähän modiin, jos saa, en mä muistanut. Kapasiteetti, tavallinen pääväri, ei. Tupla. No meillä oli tää, niin oli, koska tää maksoi, mutta kun meillä ei ollut tähän sitä, voi verran. Me kattoo alennuksista. Onko, voi verran tuolla olisi ollut massa ja Ferguson, niin mikä siinä on? Mutta se oli joku huono. Mikä tuo New Hollandi? Paalainen, ei me tee silläkään mitään. Oi perhana. Me siinä tynnyrit kattoo sit vaan, meidän pitää sieltä nyt löytää. Tää on suht halpa. Siis niinku, joo, mut siis auto. Traktori menevä, se on se vasen reuna, eikö oikea reuna, se. Siihen menee. Mutta otetaan tämä sit siihen. Okei. Ja me myydään se toinen ja ostetaan tämmönen samanlainen. Okei. Maksaaks nää jotain? Otettiin siitä persinettoa vähän siitä toisesta kärrystä. Vai, no, en mä tiedä, kyllä me nyt saadaan haettua sitä vielä. Siihen tulee se myrkky. Eikö niilläkin oo? En mä kyllä välttämättä laittais niinkö... Mä laitan sen vanteen väri siihen, niin siitä tietää. Joo. No niin, eli osta, kyllä. Nyt sitten... Toinen tämmönen. Ei, koska... Eli pidetään se toinen. Nyt lähdetään laittaa tuotanto käyntiin, ei sitä eikä sitä, vaan traktori ja otat siitä sitten... Kato sitä kasvihuonetta. Oliko tässä muuten... Otettiinko me nyt sitten tuo kärry, niin oliko siinä se, että se latasi automaattisesti? En tiedä. Meidän pitää myydä se kärry sit pois. Eli otetaan heti persinettä. Mutta siinä tarvitaan 10 000 siemeniä. Joo. Riittääkö meidän rahat? Mä en tiedä. Sitten tarvitaan pari tehtävää tai jotain, mutta se, että meidän pitää saada nyt siemenet. Eli... Tuolla oli, eipäs kun tuolla. Me ostettiin näitä. Joo. Ja 10 000 litraa. Eli se riittää. Ne ostetaan ne. Joo. Ja sitten toivotaan, että tuo kärry iminä. Koska... Täytä kippivaunu, joo.
Tässä on niinku vähän huijataan. Oho. Joo, hei se. Noin. Tuli tärkeä puhelu. Moi. Hammas. Joo, Nämä on kyllä ollut siis toi kasvihuoneen systeemi on ollut tosi hyvä, semmonen niin sanottu passiivinen rahalähde. Siihen menee jonkun verran kului tässä alussa, kun joutuu ostamaan kaikki siemenet ja lannoitteet ja myrkyt ja kaikki, niin se on vähän sellainen että siihen menee alkuus vähän rahaa, mutta hetkinen, pitäisi lähteä tonne. Mut sit kun se lähtee siitä käyntiin, niin se kyllä myös tuottaa tosi hyvin, et niinku. Tosi outon pelattiin viimeksi just tässä kartassa, tässä samaisessa jonkin verran, ja meillä oli siis vanhat tuotantopisteet, niin tosiaan vähän matka päässä, niin saa nähdä kuinka kauan menee tottuu tähän uuteen, että missä meidän uusi osoite niin sanotusti on. Me haettiin tosta lammesta aina vettä. Ja meillä oli niinku metallituotantopiste tossa. Tossa on tommonen tyhjä plantti, niin tossa oli me metallituotantotehdas. Sitten meillä oli just 2 kasvihuonetta, niin meillä tuli molemmista hernettä. Joo, nyt mennään tästä vaan ohi sitten. Ja vähän menee aikaa tätä traktorin kanssa, kun tää kulkee niin hitaasti, kun meillä oli se auto viimeksi ja se kulki 170 varmaan. 150. Sait ajaa? Sai. Milloin? 17. Tätä kuuta. Kyllä. Ja mun aika meni helmikuulla. Joo. No ei mut varmaan tommosessa tilanteessa, kun se ei tää pyytänyt akuuttia. Joo. Mihin oot menossa? Mä en tiedä. Mä olin menossa niinku tos illan yli. Mä ajattelin, kun meidän koti tuossa näyttää sininen, niin se on jo niinku tuossa... Joo, en mä tiedä. Mä olin ihan ajatuksissani tässä näin menossa niinku tos illan yli niinku siihen seuraavalle pellolle, en mä tiedä. Ei oo seuraavaa peltoa enää, vai onko sieltä silloin? On siellä silloin toisella puolella vielä. Ai, okei. Okay. Mä oon käynyt siellä tekemään tehtäviä. Ei mun mielestä siellä ainakin. Mun on pakko tarkistaa. En mä ihan valehtele. Tossa. Eikö niin, se on se, mikä toinen mietittiin silloin. Joo. Mutta sä pääsit tänne junarataa pitkin ja toivot, että tuu juna. Tai sitä reunaa pitkin siitä. Oikaisit vähän siitä. Meneekö muuten juna aina tohon samaan suuntaan vaan? En tiedä yhtään. Mä ajattelin, että mä oon aina nähnyt vaan, että se tulee tuolta just sun okkassuunnasta. Niin mäkin. Se on nyt siellä, meillä on nyt niin sanotusti väärinpäitä. Näin mä saan mennä. Niin tää ei haittaa sitä. Näin mä saan. Jes, mut me on hyvä katsoa periaatteessa kun me ostetaan se uusi. Niin kun tässä menee tää rajakato tässä nurmikossa, niin ehkä periaatteessa niinku tontiaksi. Joo, kun me meni viimeksi sitten, toinen on tietenkin, että jos me laitetaan se, kun se me katsottiin viimeksi liian kaukaa. Niin. Tai korkealta. Siis niin. Se, sun pitää ajaa sen nyt vielä takaisin. Koska sun pitää ostaa siihen sitä lannotetta, eikö mitään? Lannote oli joo, se tulee täällä kärryllä kanssa. Tää on kyllä kysymä, että tässä pystyy vähän huijaamaan. Ehkä tehdään tähän joskus sit semmonen aika, mikä ei saa ajaa läpi. Koitetaan välttää sen, niin kierretään tosta. Koitetaan tehdä mahdollisimman todenmukaiseksi. Tää touhu. Niin me tuodaan näitä puita sit tähän, kun me saadaan astettua se saa. Tähän saatiin myytyä sitä puuta. All right. Oli vaan niin paljon halvempia silloin, kun mehän ostettiin siihen, tai mä ostin
silloin kun mä aloittelin sitä edellistä peliä, niin meillähän oli 4 tonttia siinä ostettuna. Niin oli. Kun ne metsätontit ei maksanut joku 20-30 tonnia, niin tää oli aika kallis nyt tää. Tää oli yli 100 000 tää tontti. Joo, tää on vähän tämmönen erilainen alku. Mut kyllä meidän meidän pitää... Voi. No. Meidän pitää lainaa ottaa siihen sahaan. Koska me saadaan sit noit tehtävirvet tehtyä, jos ei me... Niin, totta. Ei me voi myydä puita muille, kun me pitää kylsin... Se oli sit tää. Joo, mutta kato kuinka paljon siihen meni. Menikö siihen 10 000? Kato, me menee kaikki rahat muutenkin. Niin... Joo. Eli niin otetaan sitäkin, sit, kun sitä meni niin paljon, niin otetaan sitä vaikka 5 tonnia, koska meidän pitää ostaa sit sitä myrkkyäkin vielä. Ja se oli piru kallista. Eli... Et me saadaan, käydään vähän useammin sit vaan niinku... 5. Joo, kato sekin on jo 10. Meillä on 5 tonnia enää rahaa, me joudutaan joka tapauksessa nyt jo lainaa. Niin joudutaan. Me ei oo peliä aloitettu vielä pelaamaankaan, meillä on jo lainaa. Koska sit meidän pitää ottaa sitä kasvua, voin senkin ostaa siihen, mutta... Joo, mut en mä saa sitä ostettua tuolla summalla kuin 2. Mut siellä oli 2000... Nehän oli 1000 litraa, nehän oli 2000, eiks ollut? Taisi olla. Tuo on niin olo tuo pieni vesikärä. Tuossa on vielä. Niin on. Mut se on, että kun vesi on nyt lähellä, ei tarvitse kauhean kaukaa hakea. Totta. Se oli se nestemäinen kasvimyrkky. Niin on, mutta mikä näistä on 2300, se oli taisi olla halvin niistä. Joo. Niitä 2. Voi. Eikö sä ottanut viimeistä? Ei se ole toi... Ai se meni toinen ton. Mä ajattelin, että sä ottanut sitä viimeistä, mutta se laittoi sen kasvimyrkky toiseen reunaan, toiseen reunaan. Juu. Tää mua vähän harmittaa, kun me oltiin niin hyvässä alustossa jo. Niin edellisessä pelissä. Joo. Tää on kiva, sit taas toisaalta aloittaa kyllä niin aina... Kun siinä rupes olemaan sitten sitä vähän tekemistä aika paljonkin, niin... Tää alku on aina jotenkin niinku kiva. Se vaan, että nyt tää... Pelto periaatteessa sekoitti meistä tätä. Ostettiin niinku tuo hienosta paikasta heti tuo, että meillä ei ole kämppää vielä. Toi olisi ollut paras, kun tuossa pellossa olisi ollut jotain nyt valmiina, mikä me oltais vuokrattu välineet ja saatu se niinku siitä rahaa. Kyllä, joo. Sen pilas tää koko alun. Otassahan me nääkin voitu vuokrat, mutta tästä mentiin missä aitaa matalin tämmöiseen niinku pienää. Koska nyt meidän pitää vuokrat kuitenkin kylvökone, sitä ei kannata ostaa, koska sitä ei tarvitse kerran. Ja nämä muut. Aha, junaradan ei se päässyt kunnolla, mutta aidaa läpi se vaan ajaa. Kiinteä lannot ja sit saa jättää kärry siihen. Sit saa ajaa taas hakee Saakohan siitä maan purkutilasta, tarvii kattoo se. Mä ärsyttää tuo, kun siinä on se pieni aidapätkä, mikä saa ajettua läpi, niin jos siitä sais purettua se pikku aida. Mä en tykkää ajaa siitä läpi, kun mä tykkäisin mahdollisimman realistisesti hoitaa tää
peli. Niin. Sitten taas kun se ei mene siitä junaradan ylitte siis sillä kunnolla, niin Mä oon nyt sattuu kun avaa suuta. tää on niin tuskaisen pitkä aika, kun tää ajaa tän kautta. Tää ei tule niin paljon kolareitakaan. Totta. Hän on vähän uninen. Mutta. Me pitää nyt sit vähän siitä ajaa ympäri ja eteenpäin. Katsos muuten nopeasti tässä, kun ennen kuin lähdet ajamaan, niin nyt on elokuu, niin saadaanko me istuttaa siihen vielä jotain vai meneekö meillä ihan harakoilla tää? Mielestäni saa vielä jotain istuttaa. Syyskuussa ohraa. Ei saa mitään mun kohraa. Ai ohraa, anteeksi, mä katsoin, että oli maissis. Katos alaspäin, onko siellä alapuolella mitään? No ruohoa sais. Rypsi. Kummasta saa paremmin? Rypsi vai mun mielestä ohra? rypsistä No katos, koska meidän pitää se laittaa sitten. Ohra ja rypsi. No rypsistä saa paljon enemmän, eli näitten jälkeen rypsimaa. Joo. Siihen vuokrataan se, kun me saadaan se pelto, me saadaan unohtaa se. Kun nyt vaan sammuttais sitä konetta. Se oli siinä, sitten vesi vielä siihen, ja eikö siinä ollut sit kaikki? Kun mä saan tähän samaa vettä. Mutta tarvii se kärrys joka tapauksessa. Niin, mutta siis käy hakea sillä vettä nyt tosta, se voidaan vaikka myydä, jos tähän saa vettä. Niin sä saat tällä enemmän vettä. Jos tähän sai vedenkin. No saa, mut siis myydään se toinen vesikärrys pois. meillä on kato 2 sen takia, että sit jostain jää. Niin, mutta nyt ei jäänyt. Se voi jäädä kaupan pihaan nyt, niin me saadaan tuolla vaan tuotantoa nopeammin. Me ei tarvii hakea tuolta. Ei tarviko tosta meidän omasta rannasta. Sillä mä ajattelin. Meillähän on oma ranta, niin ei me tarvitse toisten vesiä hakea. Jos me päästään siitä vaan. Niin kun mä en tiedä. Kohta nähdään. Siitä mä olin kattoveli. Mistä polku vie tohon, niin siitä alas peruuttele. Kyllä siinä nyt
tai sitten tuon oikealle mennä, niin siellä ei ole ainakaan heinää. Mutta kyllä mä nyt luulen, että tosta heiniä läpittekin se kärry saa peruutettu. Siitä ympäri vaan ja alas sinne. Saa. On aika jyrkkä. Niin on. Älä mene siitä. No, en tiedä. Tosi jyrkkä. En lähtis kokeilemaan. En mäkään. Ja näytti paremmalta. Onko se kuitenkin se paikka? Siellä menee kalastusvene. Kato vaan. Onko siinä... Tässä on vähän loivempi. No kokeile. Jaksaako se vetää? Uskallanko? Uskallatko? Haetaan sit. Meillä on niitä metsäkoneita, niin niissähän oli ne vinssit. Totta. Jos ei se ylös pääse. Niin. Kyllä tää ylös pääsee täältä. Sitten katsot vaan, ettei mene paljon yli 10 000, niin kuinka paljon tähän meni? Ei tähän mennyt kuin 8 000. 8 000 joo. No sitten. Mutta tähän meni vettä 20 000. Mun mielestä. Ei mene. Kun 7 000. Vettä meni mun mielestä enemmän. No siis en mä ei, tiedä. mutta ei kärry vaan siis tänne. 20 Niin, 000. joo, mutta Niin, ei haittaa, jos menee yli 10 000. Joo. Aivan siis. Vähän rupee viituttaa. Helposti. Mutta nyt me saadaan se tuotantoon, niin nyt me pystytään niin sanotusti hengähtää vähän tässä muitten kanssa. Onks tuo muuten? Sitten sä voit tässä välissä laittaa se. No sä voit se sieltäkin laittaa sieltä. Ettei tarvi laittaa sieltä. Se on päällä jo. Ai se laitat päälle? Okei. Okay. No. Ja 9 litraa on jo herneet tullutkin. Sitten ne... Se voi jäädä siihen nyt ja sitten katsoo sitä peltoa nyt, kun mä en taas muista, pitikö se nyt pitikö me lähteä tyhjästä? Aja siihen pelloon ja mene kattoo sitä peltoa. Mun mielestä tää pitää se pitää ensin... nyt jyrätä. Niin. Tai se... Eli meidän pitää vuokrata se jyrä tai se maakääntökone. Aura. Ja siihen meillä oli se valkoinen, mikä meillä oli silloin. Se oli hyvä. Tämä. Oliko se tämä? Oli. Tää on se meidän. Kun tästä saisit se. Otat se isoimman vaan ja vuokraat se. Mutta mä en tiedä riittääkö meidän rahat nyt siihen vuokraamiseen. Ja pitääkö me vähän käydä. Ei riitä vuokraamiseen. Sitten mennään ottaa pankista lainaa ja kun meidän on tää pakko saada, niin oot siihen sitten, meillä on 2500 oli aloituslaina, mutta oot siihen nyt vaikka 20 000 lisää. Tilaat meillä on parikymppiä. Noin. Koska meidän pitää sit vuokrat vielä se isoin, niin se menee nopeampaa. Ihan järkyttävä hinta. Niin on. Et melkein kannattaa jo ostaa omaksi, mutta ei nyt ihan, mutta melkein. Oho. Koska sit meidän pitää ostaa siihen vielä siemenet, sit meidän pitää vuokrat se kylvökone, niin me saadaan kylvettyä se sinne. Tai se... Mikä se oli nimeltäs?
Kultivaattori. Nyt meidän pitää vuokrata, sit kun me halutaan se pois sieltä, niin sit vielä se on kallis. Se. Me nostetaan ne. Tää. Mikä se nyt oli taas? Sadokorjuukonen. Niin, mutta sillä on joku kiva semmonen helppo nimi. Puimuri. Jaa. Mun mielestä Sadokorjuukonen on helpompi nimi kuin Puimuri. No, mutta Puimuritehdas on Porissa, niin sen takia mä en sanottu. Ei oo sanottu ikään, että on sanonut, että Sadokorjuukonetehdas on tossa vaan, että on Puimuritehdas. En mä ois tiennyt, että täällä on. Siinä rannassa. Missä on puimureita, vaikka kuinka paljon ollaan kävelty. Tiedän, että siinä on, mutta mä tiedän, että siinä on joku tehdas. Niin, että niitä on vaan muutavaa siinä. Näin, mä säilytyn. Joo, niin. Okei. Okay. No siinä on puimuritehdas. Selvä. Sampo Rosenleevi, paperitehdas, Rosenleevi tehdas. Okei. Porissa. Onko se kuullut myös? Tiedän, no. Kyllä. Ja siinä tehdään Sampo Rosenleevi, tai toi puimureita. Selkeä homma. Mitäs se sahamaksu? Sehän oli ihan pirun kallis. Mä täytyy kyllä siihen ottaa laina. Se oli kyllä joo. Mut meidän pakko ottaa siihen laina, että me saadaan noita... Se menee aina tohon samaan suuntaan tuo juna. Niin menee. Se ei niinku tuu takaisinkin. Niin se kiertää joku ympyrä. Tai sit siellä on monta junaa päätöpysäkillä. Ei, mutta se kiertää semmoseen lenki. Se kiertää ympyrä. Ei se olisi ollut yhtään semmoista vitsikkyyttä tähän asiaan. No ei ne mahdu. Sitten kun niitä tarpeeksi monta, niin se junarataa täynnä. No mitä jos yhtäkkiä onkin? Ei ainakaan tässä pelissä ollut kertaa. Ei vielä. Mistä me tiedetään kuinka pitkällä se päätöpysäkki on? Tiedä. Niin. Mut ei ole vuokrattukaan sitä junaa, mut johonkin saa vuokraa kun se juna. Laitoinko sä äänettämällä puhelimella? Katoinko sä laitot sun puhelimessa äänettämällä? Mä ajattelin, ettei tuu lisää keskeytyksiä, jos puhelin soi. Näkee, että soittaa. Mä menen nyt tästä läpi. Sano, mitä sanot? Siitä alas sit. Tää ei mene edes kauaa meitä, saako... Mitä ei tee mitään? Mitä nyt tapahtuu? Tekee lagaa näköjään. Lagaa. Aika hidas on. No sen takia, kun tässä ei oo kato moottoriseen teho. Mitä sä haluat? Nyt me otetaan kyllä tähän hommaan työntekijä, koska nyt me päästään sit kaataa ite noita puita. Niin. Tosta. Mä en tiedä miksi hän niinku... Se hakee aina, ei se voi jatkaa siitä. Ei voikaan. Sillä on joku oma paikka, mistä se haluaa aloittaa. Joo, kun nuo työntekijät ei loppupeleissä ole niin kalliita ja ne tekee sit tommoset niinku ärsyttävät. Tuo oli niin hidasta puuhaa ton koneen kanssa. Niin... Se on aina hidas puuhaa, mutta ton traktorin kanssa ei ollut rahaa kunnon traktori. Mut sitten kun sä pääset tuohon pelipaikoille, niin taas jälleen kerran kun tässä samalla ei voi katsoa kun ajaa, niin sun pitää muistaa katsoa se paljon se saha maksaa. Koska me saadaan lähteä sit kun tossa oli se venetehdas. Aha! Ohi kutettu toi. Ne on niin idiootteja nää täällä liikenteessä. Niin tossa oli tuo vuoristorata, mihin pitää viedä niitä lankkuja ja me saa vietyä niitä sinne. Ja sitten
Se venetehdas taas menee. Se saha melkein pitää ostaa, mutta mihin me se saadaan sijoitettua tossa? Se on niinku se. Vai pitääks me kaataa niitä puita ensiksi? Mä sitä siis rantaa kyllä haluu sitä sahaa. Kyllä me sit eletään lainaa nyt vähän aikaa ja silleen me oli viime välissäkin. Aika paljon lainaa. niin, sitä ruvettiin maksaa pikkuhiljaa pois kun pelin edetessä. Kun mä mietin että pitääkö me ostaa tuo 4-2 tontti tosta mikä meillä oli viimeksi olisi vastapäät me saatais se saha siihen. Tuo rupeaa olemaan vähän täynnä, kun mä en halua sitä ainakaan. Siis jos me laitetaan se johonkin, niin me laitetaan se ton viereen. Koska mä en halua sit taas, että jos me se meidän koti rakennetaan, eli tallennuspiste, niin se meni siinä veden äärellä. Niin se ei voi olla mun mielestä siinä samassa, saha ei voi olla talo lähellä, koska se ei niinku ole kiva juttu ollenkaan. Et, kun me ei saa niitä toho, vaikka me kaadettais tosta nyt puita, ja sit me ei tarvii ostaa se kannojyrsin tai vuokra, ja se maksaa nyt taas ihan törkeästi. Totta. Eli mä lähden nyt tuolta ensin. No en mä tiedä sieltä, tai sit tästä voihan näitäkin kaataa jotain vähän, mutta ei. Mä en kaatas tästä hirveästi, koska tossa menee toi juna. Niin. Se tähän. Jotenkin kiva tuo. Niin, ettei oo ihan paljastoi tonne tielle. Ja junaraiteelle. Siellä vielä työntekijä painaa. Hyvä duuni. Sitten kun sä oot päässyt pelipaikalle, niin katso sitä sahaa vähän, niin stemmataan sitä, että saadaanko sitä tähän tontille ylipäätään mihinkään, vaikka me laitettaisiin sitä tähän. Koska tähän ei taloa kuitenkaan ole, kun tässä on tää junarata. Niin. Se oli sitten tehtais. Ja se oli se 50 000 saha. Mun mielestä oli joku 50 tonnia maksoi se saha, mikä meillä oli. Meillä ei ollut sitä isoa sahaa, vaan meillä oli se tai mähän se osti silloin kun sä se on joku pikkusaha. Se on varmaan just semmonen, että millä ei tee mitään, kun samalla ei tuo. Se on 50 tonnia. Sieltä tuli kuitenkin ihan. Mut se, että kun rahat ei riitä mutta ei riitä tontissakaan, mutta jos sä ajattelet, että siitä, mutta sit meidän pitäisi jyrsiä vaan mutta sä et ihan sin sitä saa, koska sit siinä on se alamäki. Mutta jos me tästä kaadettais nämä kaikki puut ja laitettaisiin se johonkin tähän, sitten me voitais tie vetää tosta, mä en tiedä saako tosta junaradan ylitte vedettyä ja sitten sanoa, että se ei ole meidän, mutta ajetaan sit siitä vaan ylitte. Tai sitten reunaa pitkin. Mut me pitäisi vaan jyrsiä ne kannot, koska ne kannot ei, mutta siihen me se laitetaan. Niin. Joo. Kyllä. Eli siitä ruvetaan niinku kaataa. Mun mielestä tästä voisi kaataa kaikki. Mitä vaan vähänkään niinku. Eli sä kaatelet niitä ja sit jossain kohtaa mä käyn hakemassa tänään illemmalla, niin kun mä jatkan pelailuun, niin niitä puita sit sieltä. Juu. Kun sä niputat, sä vedit ne junaradalla heti, toivottavasti ei tuu juna, niin sä et laittanut sitä totta. Mä ajattelin mitä hittoa. 6 metrin tankoja. Tai minimissä, vai ne pitempiäkin on, mutta 6 metriä oli aika hyvä, kun siitä tuli pitkää lankkuu.
niitä ei taida saada muuta kuin... Saiks niitä edes moottorisahalla noita? Eikä mä halukkaan näitä kahtaas laittanut pois. Ne on vähän näkösuojaa. No joo. Radalla. Mut sit taas tuolla on jo semmonen, minkä mä haluun tosta ehkä, en mä tiedä, katsotaan. Mä en kyllä näe oikein mitään tässä puskaa edesmatkaa, se tosi suuri piirtein. Ylös. Miks kiertää suosta leikkaa? Mikä on? Onks se kiinni siinä? Oh, ei se nyt. Kato nyt toisesta kulmasta siis. Nyt se... Ei se ei niinku jostain syystä tuolta ihan alhaalta suostu nyt niinku ottaa. Se pitää hyppää. Sitten leikkaat se siitä. Nyt siihen jäädyttiin isompi kanta vaan, mutta se tarvii sit vaan, kun me tarvii kuitenkin jyrsiä ne kannot pois ennenpäin, ennen kuin me saadaan siihen se Niin talo. Tai se saha. Ja miksi tää ei nyt niinku anna leikata ollenkaan? Tosi korkea vasta. Mitä tää ei niinku saa jostain syystä tosta vasta? En ymmärrä. En ymmärrä sitten. Siis tohon jäi tommonen ihan valtava. Mä en saanut sahalla siitä vedettyä. Siinä on joku nyt... Plugi? En tiedä. Anteeksi, mutta miksi meidän työntekijä jättää tän tämmösen niinku... Se jättää aina. Niitä joutuu sit kattelemaan. Tai sitten se vetää se lopuksi. Kun sä aloitit, se ei saanut ite aloittaa mieleisesti tästä paikasta. Totta. Sitten on muutenkin hyvä ottaa nämä puut pois tästä, kun ne jää niihin puihin kiinni. Joo. Tässä ei vaan kauhean isoja. Ei olekaan. Siis sillain, että kun niistä ei tulko Tuossa on pari No tommoista. muutama semmonen joo, mutta sitten nuo pienet, niin saa... Mitäs nyt teet? Otin vähän lähemmäs tonne. Jaa, senkin saa siitä kaataa sit se, jos sen vai... Se täällä. Meins just sanoa, että saat sä joo. Siitä ei tuu kauheasti. Ei saa noin alhaalta. En mä tiedä mikä hitto tässä on. Noin ylhäältä vasta. Ei. Tosta suostuu jo leikkaa. Ja sit katsotaan, että mihin me kaadutaan tuonne. Toistaiseksi Ollaan hyvin jumissa. Ei se... Tarvii vähän kääntää. Kato, kun me ollaan nyt tossa toisessa puussa kiinni, sit kun mä lähden taas, niin mä oon jumis. Noin, nyt se on maassa. Se sen kato tekee sit tää kone kaatuu. Sit kun toi puu jää toiseen puuhun jumiin. Juu, mutta siis se... Mä vaan pelkään, kun ollaan niin lähellä peltoa, niin täytyy ton pellon sitten ollaan... Ei muuten mitään, mutta tuo työntekijä ei pääs mihinkään liikkumaan, kun se sillä menee ihan paskasekaisin. Nää on vähän tämmösiä. Nyt
yhtään tarvitse. Me tarvitaan 100 tonnia lainaa, niin ei juman kautta. 100 tonnia? Niin. Kuin niin paljon? Ei meillä ole kotiin, mihin mennään nukkumaan. Totta. Voisitko vaikka leikata? Jättää kauhean pitkä. Ei kun niin jättää. Nyt vaan. Ja se just kun mä ajattelin, että mä menen sit moottorisahalla, niin se ei näyttänyt sitä vihreät ollenkaan. Joo, siinä on joku siis maassa joku semmonen, että se ei niinku... Ne pitää vaan... Se pitää joka tapauksessa pitää... Saako sen siitä pois? Se saa lähteä siitä joka tapauksessa siis, mutta... Yritän ainakin. Tiedätkö, mä oon taas näin kaukana, kun näkee vähän huonosti. Noniin. Nyt pitäis olla ehkä en tiedä. Ehkä moottorisahalla, mutta ei sit sä kuitenkaan siis... Ja voi olla, että sä moottorisahalla lakasta, kun sit nuo joku puskat on semmoset, että niitä ei saa muuta kuin sillä puskajyrsimällä. Niin on. Niin tuo voi olla semmonen, mutta siis sen saa kaataa, jos käyt kattoo sinne. Meillä on se... Sitä, että saa ainakaan sitä pienempää. Saa. Noin. Sitten täällä niinku vedettiin jotenkin näin. Mä en tiedä onko se modimoottorisaha vaan, mutta jos sä vedät sen sillai suoraksi ja siitä kävelet, niin se pitäisi leikata. Mut, joo, se on se, jotain se sahas. Niin sahas. Mut se sahas, en tiedä mitä. Eikö se sahas? En tiedä. Ei saa, se on se modimoottorisaha vissiin vaan, kun saha. Niin tää puskaa se niin, vai? Mä veikkaan, että sitä sä et saa. Se joutuu sillä kantojyrsimällä. Mulle kans. Joo. Vedetään nuo 2 tossa. Selitä mitä? En mä osaa puhua itseään, nyt mä keskityn. Mihin sä keskityt oikein? Tähän. Mä voin sit kato pikakela. Alkois puskaa? Niin no, ja mitäs nähdä toi
puu, mut nyt mä oon vissiin aika liki. Vähän ylemmäs. Tosta pystyy leikkaa. Katsotaan mihin päin me kaadutaan. Älä sit veteen heittää. Ei niitä taidu niin pitkin. En tiedä. Mut tässä ois niinku... Et sä sitä saa kaavittua näistä. Ei saa. Entä se takan oleva? No kun siellä on yksi siis mä kaadoin sahalla. Koska se oli... Joo. Mä en saanut sitä tällä kun... Mun mielestä tämmösen kyllä saa sahalla vedettyä. Mun mielestä siihen jaa. Okei, se levis. Joo. Niinku jokisevä. Eikö täällä ollut samanlainen? Tänkin saa ehkä, en tiedä, tätä ei kyllä saa vedettyä. Tuossa oli tämmönen samanlainen, Joo. otetaanko tääkin pois? Joo, kaikki poispa. Kyllä sinne joku voisin jättää sit mun... Tarvii katsoa sit, kun sä tästä vähän perkoa tätä, kun sä lähdet näitä keräilemään, että tässäkin niinku... Tässä näkyy hirveä puska, mutta tää on siis kaatunut puu todellisuudessa. Joo. Tarvii vaan ostaa sen modimoottori, saa sit vielä. Niitä aika saamme se sillä kouraan sit otettuu siis mukaan, niin nää ensimmäiset puut meidän pitää varmaan käydä ihan vaan myymässä ennen sitä sahaa, koska sit meidän pitää kuitenkin vuokrat vielä se... Tuo on kyllä ihan kiva, mutta ei toi varmaan, mä en tiedä. Mä en tiedä, ottaisi nyt vähän niinku siivoilta tätä ja sit kattaa uudestaan. Kyllä se saattaa ainakin sit vielä. Ei mut on pitänyt mennä. Tonne. Tuo. Et sä saa sitä siihen, kun sun pitää ottaa se aikalain. Sit sun pitää kääntää se varmaan, kun se takaosa ei oo siellä niinku mitään. Ainoa, että jos me halutaan kiertää sieltä. Mut sillai, ja sit mä kääntäisin sitä vähän sillai toiseen suuntaan. Jotenkin sillai. En mä tiedä. Tää nyt vaan... Ja mahdollisimman tonne, mut siis kun sieltä takaa ei välttämättä tarvi kiertää lainkaan. Ei, vähän tässä lähtee kato hirveä jyrkkä alamäki. Se on sitä sen takia, että siihen johonkin, ihan siihen, mihin se sit saa, niin johonkin siihen mä se laittaisin. Mut siinä on kyllä kukkulakin. Et saaks sä katsottua sillain niinku... Ei, mut... Tuossa on just yläosa, että sit vasta se, missä sun koneessa lähtee, niin siitä tänne päin, missä on tuo puska. Siinä. Jos sä katot sitä vinottai sillain, jos sä katot vähän sieltä alhaalta, niin siinä se rupee, eikö se menee kato kokonaan piiloon, se, siinä on, tarvii muokata sitä maat sit vielä siitä, ennen kuin se laittaa. Tarvii, mutta tässä kohtaa voisi olla jo paikka. Mutta kun sä katot kuinka paljon se menee... Ei tää niin paljon täsmää. Joo, menee puoletalo. Ei näe edes pitää kohottaa sitä sit. Se vaan, että siinä pääsee menemään. Se on niinku siinä se, mutta tarvii kattoo sit. Niin ne saa kaataa kaikki siitä, sit se tarvii vähän tasotella sitä maanmuokkausta. Kaataa kaikki. Mitä? Haluais kaataa kaikki. No, siitä Puskoneen käyttöön ja rupee siivoamaan sitä. Kyllä nyt osaa käyttää. Täytyy hakea se mun, koska siihen pitää kuitenkin vielä Niin, mut ne kantojyrkimät, ennen kuin sitä maat pystyy muokkaamaan. Tiedän. Ehkä ottaa ne 50 lainaa, tai ottaa se sattu lainaa, mutta mitä se meidän koti maksaa. Ei enää kun sekin pitää rakentaa, niin sit ollaan periaatteessa kaikki. Sit on illoilla mä kerkeen siivoilla ja perkaamaan sitä.
Tää kuului vähän ylimääräisiä ääniä, kun kissa meni vessaan ja... En mä... En tiedä, mutta ihan hirveä haju sieltä ainakin tuli. Tää on täällä valmis. Katsotaan sitten. Tekikö se ton toisen puolen peltoon nyt kunnolla vai ei? Tekihän se. Eli saadaan palauttaa sit meidän tämä. Noin. Sitten keräänkö nyt, mä ajattelin, että keräisikö niitä pienempiä nyt tähän sieltä käsin? Vaikka. Ei oo väliä. Niin mä vien tän tonne ja sit mä vuokraan sen. Jos sä saat sin vaan heiteltyä, kun se on aika korkea. Saan mä. Otitko sä sieltä niin, katsoitko sä se, että se jäppinen veti kaikki? Veti kohdat? se jo, veti. Okei. Et se pelto. Katsoin. Mut se pitäis nyt sit seuraavaksi kato maahan. Joo mä tiedän, mut kun mä vien vaan tän kärryn. Jaa, niin aivan. Mä ajattelin, että traktoria voi jättää siihen käyttöön. Se jonnekin sinne. Vei se jonnekin reunaan sinne syvällä mettä. Ettei se ois siinä se yhden tiellä. No ei se nyt niin. No ei sitten. Siinä jonnekin. Siellä on aika hyvä piilo. Sitten me vuokraamme kylvökoneen. Vai se kultivaattori? Mikäs se sitten oli? Siihen piti ostaa se lisäosa kiveä. Ot kylväkone. Otetaan kylväkone. Nää on kalliita. Alemmas. Täällä saa rypsiä. Se sit jos joku. Joo. Saaks sillä rypsiä? Mikä rypsimerkki oli? Se on toi viimeinen tuolla. Okei. Se. Paljonkohan sit siemeniä? No otetaan nyt 1000 ensiksi ja haetaan, ettei meillä jää niitä. Valitettavasti. Ei, mutta niitä menee sit taas sinne. No niin, niin totta. Ei me, kun ne jää tähän koneeseen. Niin. Me pitää vaan ajeleestaa sit. Yksi tämmönen. Voi olla, että ei riitä mihinkään, mutta ei voi ottaa riskiä, kun meillä ei ole paljon rahaa. Me ajellaan tässä nyt teestaas vaan. Ei se kyllä riitä mihinkään, mutta juu. Ei, mutta ei voi jättää enempää, kun se muuta voi nostaa niitä siihen. Ja jättää siihen kylmäkoneeseen, mutta kun tuo on meidän vuokralla, niin me ei voida. Se oli niinku se mun juttuni.
Tää on nyt vähän ennenaikaista juhlia, mutta paljon meillä oli, et sä kattonut paljon meillä oli herneitä? Onko tullut yhtään vielä? Saadaan sen jälkeen kun meillä ei vaan ole traktoria, niin siis se on nyt, oi nyt on ihan iso. Niin on. Saaks tätä vedettyä, kun siellä on renkaat noinkin päin jotenkin? Saaks sä otettua sieltä toisesta päästä? Saisit. Tää saisit vedettyä sen niinku pitkänäskin. Vet olla. En tiedä, näyttää nuo siemenet kyllä semmoiselle toho... Tähän saisi lannotteenkin. Tarviiks mä laittaa sen lannote? Tarvii. Tai ei siis... Pakko ei oo. Mut niinkö... Ei tuu rikkakasveja. Tähän saisi molemmat meinaa. Tulee rikkakasveja. Niin, ei tulis, jos me laitetaan lannote. Tulee. Siltikin. Okei. Mut otetaan kiinteä lannote. Saadaan, jos se sato olisi vähän parempi. Vai se maksaa niinku tonni? Eiks se maksaa? Kiinteä lannote. Aina väärä. Ei siellä. Joo, tiedän. Mä sanoin, että mä menen aina väärä. Jaa. Se. Otetaan sitäkin 1000. Katsotaan mihin ne riittää. En tiedä. Ja toivotaan, että sen saa, eikö sen saa sit samaan aikaan laitettu? Tai se taidetaan 2 kertaa. Mutta jos siihen nyt meillä molemmat menee, niin kuulisin, että pitäis saada molemmat samaan aikaan. Meni uudestaan. Ei siinä loppupeleissä paljon siemeniä mennyt, koska jos 1000, niin se on puolesvälissä. Niin totta. Katoin samaa. Vai ne ovat siellä maissiin, nyt et muistat vaan vaihtaa sen. Vaihda heti, kun mä huomasin kans. Tossa. Se sanoo kyllä silti siinäkin kohtaa, kun meinaa ajaa, ettei oo kylmä aika, mutta... Niin. Vähän on tämmönen leveä kuljetus, mutta eiköhän me tässä mahdut menemään. Sen voi vetää itse melkein, kun jos se työntekijä laittaa siihen, että pystyy vahtimaan sitä, että jos se loppuu se lannote vai sanooko se sitten, että lannote tai tuo siis se ilmoittaa sit, kun se lopettaa myös. Niin, eli se lopettaa silloin työt, kun ei oo siemeniä enää. No. Tein sentään niin. Eli sit siihen laitetaan työntekijä tohonkin. Nyt saadaan kaataa sitä puuta sieltä, kun... Tarvitsis ostaa se moottorisaha. Se parempi. Mut sä voit ostaa se missä kohtaa vaan, kun sun ei tarvitse hakea sitä kaupasta, tulee se taskuun. Mä en tiedä mitä se touhuu. Tää tuoksuu nyt niin hyvät, kun sä teet tuota ruokaa. Mulla on järkyttävä nälkä, mutta kun mä en tiedä uskallanko mä vieläkään syödä. Mulla on ihan puutunut edelleen toi kierkä. Ei ruoka valmistakaan vielä. Ei, no ei varmaan, mutta ei siinä varmaan kauan mene. Noi. Ota työntekijä siitä, kaveri. Lähtee toivottavasti, tekee jotain. Sitten katsotaan vielä. Sen aikaa katsotaan, että mihin se ajaa. En tiedä. Keskeltä peltoa kun se aloittaa. Ei. Nää on kyllä sit ihan uskomattomia. Mut lähteeks nuo... Anteeksi, mutta miksi sä siitä lähdet? En mä tiedä. Mutta sitä, että ei ainakaan siemenet kulu mihinkään, eikä kulu kiinteä lannote. Miksi ei? Ja hyppää pois sieltä. No, hyppää pois sieltä. Me kattoo kasvaaksi. Jos tässä on joku vaan, että se ei nyt niin jotenkin hiffaa sitä. Sitten meillä ainakin riittää ne siemenet. Mut kasvaa? Siis, no niin, se meni sit. Eli tässä on joku... Mut se ei voi olla, niitä menee niin vähän, että se... Niin... Sekin voi olla. Tai sit se, että tässä on joku plugi, ettei se ei
tähän vuokravehkees kulu nuo. En mä tiedä. Kuuluuko se siihen vuokraa sit joku, en mä tiedä. Mut se ainakin lähtee nyt tosta samasta paikasta ja hyppäät sieltä pois sieltä koneesta ja voit ajaa vaikka no voit sä jatkaa siitäkin, mut moottorisaha, sit se mun kone. Mikäs tuo yksi puu tuolla oikeassa nurkassa, eikö se ole se pitkä kantova? Juu. Sä vedät työkoneen. Mä vedän sen nyt tähän säppiin. Hänet siitä ostamme. Onks tää nyt sit se parempi? Katsotaan. Kunhan me pääsemme jonnekin. Misäs oli se yksi tosa vai? Ei, nyt pitäis niinko... Ei tällä nyt kyllä lähde kunnolla. Eikö se jotenkin eri asema? Pitääkö se olla ihan suoras vai jotenkin? En mä ainakaan osaa tällä ottaa. Mitä? En mä tällä osaa ottaa. Pitäisi laittaa sellainen... paketit on just. Mut siis sillain sit kävellään vaan siitä. Tästä suoraan? Joo, sillain. Ja mitä tapahtuu? No nyt tapahtuu. Joo, mutta ei se oo niinku kunnolla. No ainakin se eilen otti, kun mä kokeilin sitä. Nyt se otti. Sun pitää olla jossain tietyssä kohtaa vaan. Näetkö? Se otti sieltä päätöstä. En mä saa uskoa, että se ottaa niin... Onko se niin ohkainen sit tää? Kokeile. Noin. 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 Eilen se meni tähän, kun mä menin vaan tähän. Niin se meni ja sit sä pystyt vaan kävelemään sit tik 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 tik, niin se otti ne kaikki. Niin ihmettelen mikä nyt on. Sitten kun nauraa tuolla, että kuin tyhmiä me ollaan. No ei se toimu, kun me ollaan niin vähän vasta käytetty. Niin ollaan. Nyt pitää mennä siihen kohtaan tai tähän kohtaan, mutta se on nyt semmonen. Joo. Siis ainakin se leikkasi niin ne periaatteessa ne osa puskista, mutta sit siinä jäi ne. Anna se sillä, kyllä mä se sit kyytiin saa. Ei se liian pitkä. Mä ajattelin, mä oisin ottanut sen. Siis vaan, mutta ei. Jaa! Ota käteen vaan, jos haluat. Toinen. Tää on hämärä. Se on hämärä, mutta toimii jollain kosti. Joo. Saadaanko me tätä nostettua? Saadaan. Eli idea on, että mä otan nää tiedät, mitkä saa käsin nostettua, niin suoraan tuohon kärryyn. Koska näitä on inhottavampi ottaa sillä toisella koneella ja mä saan näin tästä kerättyä hyvin. Tää on niin korkea tää kärry, että vähän meinaa tuottaa haastavuutta. Mutta... Noin. Täällä on niin pitkää tää pusikko enää, niin ei oikein niinku... No sit sen saako ottaa niin, mutta mä en tiedä osaako sitä nyt. Mut sit kun me ollaan ne puut kerätty pois, niin sitten... Tää on mun vahinko. Saa varmaan nyttenkin, mä en tiedä mua ärsyttää, kun mä katon nää mitään. Mä kokeilen. Ettei ne vaan, mä pelkään vaan, että hävittääks nuo meidän kaadutut puut. Se mua pelottaa.
niistä saadaan kuitenkin rahaa, kun mä en muista. Täällä on kyllä niin ottava kulkea, kun ei näe mitään. Mut kokee siihen johonkin kohtaan, missä on vaan yksi puu. Mitä se tekee? Vai sitten helpomman. Katot siitä, kun sä näet sen, niin laitat siihen vaikka saman tien, sit kun meillä tulee siihen se saha, niin se puu ylös alas. Ja niin, mutta on todella pitkä. No se on. Mut tähän johonkin reunaan. Tää pelto kuitenkin vedetään semmoiseksi, että otat se maamuokkauksen. Tai se sieltä. Tää. Joo. Eikö sä tälläkin tehnyt? Joo, mutta otat se vähän isommaksi siihen ja sillä painat siitä. Otat nyt vähän korkeampaan. Näin. Siihen painat. Ei tätä mitään. Meneekö rahaa? Menee rahaa. Eli ei toimi. Ei toimi. Se lähtee sit sillä... Tällä ainakin lähti. Mut alaspäin. Vedä alaspäin sitä, kun se mäki on nyt ylhäällä. Tää tekee tästä tämmösen rumman. Joo, niin tekee, mut jos meillä tulee se saha siihen, niin silleen merkitystä. Pain siihen. Kokeile. Odotatko mä... Jos mä painan laske, niin sit se ei tee. Laske. Ei se tee. No ei vaan tehdä, kun siinä on niin kantoja ja puita. Sitä mä just tarkoitin, kun tuossa on kohtaa, mihin sä teit, niin ei ollut. Niin sun pitää siihen painaa vaan sit kohota. Koska se maa menee tollain. Tätä pitää saada laskettua, tota pitää saada vähän kohotettua. Mutta se voi olla, ettei se otsikko täällä nää puut vielä. Joo. Mut sä voit siitä vetää sen etureuna siitä pellosta sillä. Niin, no kerkäs mä en nyt sitä... Mut hei, sä voit siihen laittaa kokeen siihen, jos se tekee sen, niin se maksaa 2. Mä en muista mitä se maksaa, mutta ota se nyt vielä se rakentaminen. Ja sitten ei muotoilu, vaan se maalaus, niin sä saat siitä otettua vaikka sen metsämaaperän, tai sitten siellä on se sama maaperä, mikä siihen tuli siinä alemmas vasen alakulma. Niin on. Ja sitten sen neliön laitat vaan vähän isommaksi, kun sulla on aika pieni neliö, niin sit sä saat sen siihen painat nyt, niin se tekee, niin sit se hakee ne metsät pois, tai ne puskat pois. Kumpi on kivempaa? Kumpaa me laitetaan? No mä laittaisin tätä heinikkoa vaan, koska me laitetaan joka tapauksessa siihen sit... Tätä? Niin, koska joka tapauksessa siihen tulee sit ympärille se, älä mene pellon päälle tee mitään. Niin tää ei vielä niitä puita näe, mutta tästä sä saat ne puskat. Ehkä kerrottavia ja sit vai onko Mä teen no siellä ei oo vielä otettua pointtiin se, kun tässä kuluu rahaa nyt vaan koko aika. Niin. Noin. Sitten... Tein mä sen nyt tonne joelle asti, tai niinku ton alueen tonne eteenpäinkin tosta. Tonne. Niin mitä? Teinkö tätä samaa tonne päin? Tätä maata vai? Niin. Ei meidän kannata tätä nyt käyttää, kun sä haluaisit vaan niitä puskia pois. Kun meidän pitää muokata tätä maata, niin se... Halusin joo, mutta se auttaa vähän matkaa, mutta ei se enää kohta aut, kun mulla on tuolla niitä puita lisää, niin sitten mä taas no sitten menet sinnekin. Kun mä en tiedä, vai onko se tuolla... Kun meillä kuluu rahaa nyt koko ajan johonkin, mutta onko se siihen, kun se työntekijä painaa siellä enemmän? En tiedä. Varmaan sitä. Onko sitä maksetaan palkkaa vasta jälkikäteen? No, en tiedä. Meillä loppuu meinaa rahaa kohta. Eiks tähän niin sit pääs päälle hyppäämään?
pääsee. Tää meni tän vähän huonosti. Noniin. Justiinsa näin. Pidetäänkö me ruokatauko nyt, kun talletus alkaa ole. Voit jatkaa, ihan kuulee täällä on vielä. Ai joo. Et saa aloittaa ja talletus pitää vaan. Joo. Kun se, että kun mä menen sen sahan ympärille, sit ois voinut laittaa kato soramaatakin eikä semmoista. Niin sen takia mä sanoin, että no se maksaa nyt mitä ne maksaa. Niin, ja sitä saa jälkikäteen sit muokattua. Joo. Missä se meidän työntekijäs menee? Vaan menee keskellä peltoa, sen näyttää tuolla. Jos mä en näe sitä niinku tuolla. Vielä, vihreä. Se on niin kaukana. Mä halusin nähdä sen niinku tästä. Jaa, niin mä ajattelin, että sä katsoit mapista, mä katsoin. No. Ei sitä jaksa. Sen se jaksaa. Jotain huonompaa puut. Nää on näitä kellapuit, kun nää on ihan kuivia ja tämmösiä, niin nää on kevyempiä. Mä en tiedä, pääseekö mä otan lastikansikin mihinkään ilman, että täältä putoo puolet. Se jää sit nähtäväksi. Mä en tiedä, saiko tehdä mitään liinoja tähän kärryyn. Saiko tähän liinoja? En muista. Pitää vaan ajaa hyvin varovasti sit. Kokeileeko se taas? Kyllä ainakin vähän otti niin suurempia riisuja, mutta onko se tää puu jotenkin... No se, me ei viimeksi tämmösiä puskapuita vedetty, että kun mä en tiedä onko nää puskapuut sit semmosia huonompia. En mä tiedä. No. Ei mitään. Siis sitä, että... Ei, miksi oli tämmönen ilme? En tiedä tuliko posti vai mikä, mutta kuulosti ihan niinku joku olisi tullut. Mä ajattelin, että kenelläkään pitäisi olla avaimia. Toivottavasti, hei. Menikö naapuri, niin se kuulosti vaan se väliove. Niin kato tää on tämmönen pieni, mutta tätä ei saa, kun tää puu painaa. Joo, niin vaikka se on pieni. Mutta tätä tää sit saa niinku, ei tätäkään, mutta Joo. tätä tää saa. Joo. Sä saat sieltä suurin piirtein ne kaikki. Melkein. No ei ihan, mutta joo. Tuossa on yksi pieni. Tuossa olisi nyt, jos sä
jatkat vai kun sä lähdet kohta töihinkin, mutta se olisi se ruoka. Nyt tuohon syömään ja sit jatkat tai sit... En mä ajatellut jatkaa. Okei, mä jatkan sitten kun mä tuun reissuilta, niin kun mä menen käymään. Sä jatkat sitten, niin Sä osaat niitä siihen vai? Joo, mä karsin noit tohon vähän, kun tää on... Kannattaa ehkä koittaa sit viedä, mä en tiedä just, että jos se... No vähän, ellei sit moottorisahalla pätkineet, ne tippuu sinne, mutta Niin. Mutta pitääkö sun nyt tuo työntekijässä nyt sammutat, niin se lopettaa työssä? Lopettaa. Niin. Jos sä teet sillä lailla, että sä syöt taas välissä ja kattelet, kun tuo työntekijä painaa tuolla se pellon ainakin loppuun, niin sit sä talletat. Okei. Niin mun on helppo jatkaa siitä, kun luovutat se koneen ja muut ja leikkaat se vaan tästä sit katki. Joo. Mut se, että sä sais tuon pellon nyt hoidettua, niin ei sillä kauaa siihen nyt enää mene varmaan. Niin Ei tää puuta ja sä jatkat sit. Niin, puuhommia. Yes. Okei. Ei mitään, mutta termos.